Oi jumala. Halo? Haloja? Mitä helvettiä tämä on? Vanginjohtaja itse. Ei yhtään enää pääse tälläkin. Juu, ei mene. Koko harja on hakattu paljaksi viimeistä puuta myöten. Ei, kyllä mun täytyy jättää muutama siemenpuu tonne, kun se piirimettähoitaja Söderlundti niin lujaa tinkaa. Vaikka sanottiin, että tähän soramonttu tulee. Niin me ajateltiin, että otetaan puut jo pois tieltä. Siinä meitä parturot paljaksi. Harju, joka minä olen siltä ostanut. Niin, takameitiltä. Kun toi äiti on niin tarkka sitä omasta osuudestaan. Lopeta nyt tuo jaaritus. Tämä en enää takaa enää mikä tämä on. Niin. Rehti 5 kiloa, niin kuin arvelin. Herran, mitä on 5 kiloa? Männynkäpyjä, noista latvoista. Kun kaikki kotioppäin vaikka hevosen paskoja tukkitietä keräysneuvo Torikan vanha paappakin aikanaan. Ja äite taitteli vielä noita kuusen hakojakin. Havuja perkele! Pankinjohtaja muisti se hiihtäjä. Minulle joka tukista, joka täältä on myyty. Niin, taka ropsia. Siinä suurin osa oli taka sitä sullia, josta ei juuri mitään makseta. Niin vaikka siinä heti sopimuksessa kyllä luki, että maapohja. Jos ostaja peruu kaupan, niin käsiraha jää meitä. Niin, ja 10 000 sit kumminkin. Ja maa on minun ja pysyy. Niin, ei me sitä riitaa aikaiseksi saada. Mutta sillaista kunkin on elettävä niin kuin sopimuksessa seisoo. Ja missä se helvetin tienvarauskin kulkee? No tuolta se menee. Huukon rajan syrjää pitkin, mistä mä jätin puut pystyyn pahan päivän varalle. Ei sitä parane liito-oravastakaan, ihan jalkamiestä tehdä. Sinä jätit. Se tiepohjakin on minun maata. Niin, taka oli silloin alkuunsa, kun kauppaa tehtiin. Niin oli siitä puhetta, niin. Niin, sitten kun sä tinkasit sen 5 tonnia sitä hinnasta pois, niin kyllä mä sen siinä itselleni jätin. Jätit itsellesi? Niin kuin sopimuksessa seisoo. En kai mä nyt niin hölmöä, että myisin etuosto-oikeuteni Huuko taka siis Tommin maista. Jumalauta torikka perkele. Se saatana torakka löydetään vielä edestäs, mä takaan sen. Ei mun edetä kun männynkäpyjä. Kattelin tuossa